on purkkia. Purkka. Voitteko nää suunnittaa? Ketä sitten teillä sun partnerina? Kiitos. Ei kaikki täällä. Mä en sillä muuten äsken. Oikeesti? Ei et valmistanut iltaa. Eiks mä? For us. Sen takia ei ole missään. Tuuska ei täällä pystytä yhtään. Sitä tarkistaa. Ei oo ikinä tietää sitä raskalita näyttää. Niin. Mitä vai? Eikö näin sä Ilta-Sanomien videon, missä oli Joe? Se oli niin symppisiä. Se oli ihan samanlainen mitä se aina. Se pitää nähdä vähän samanlainen. Joo, on kyllä se symppisiä. Niin on, se oli ihan hitoa ihan näköinen. Se on sapeli. Joo. Pitkä. Ei oo, se on tyttöistä. Ei tuu apua. Ei muu. Sulle tulee jostain. Mulla nyt joku Kuulosti ihan joku jotakin tuo paskata. Ei voit sitä uudestaan. Se tulee aina vaan kerran ja sitten sitä ei voi enää niinku tehdä uudestaan. Et mä tykkään sun housuista. Tykkään sun housuista. Niin mäkin tykkään. Mä tykkään tosta ilman housuista. Of course. Ei se haittaa. Ei, mikä, niin, mä sanon lentoväille. Mä käyn kysyä miehiltä toimenpiisen. Mä näen, että pomppufiilis. Minulla on pomppufiilis. Ei kuule. Missä se täällä? Ei, tullut kyllä paremmin paljon kysyä. Se on sitten vähän sinne musiikka ääni. Eli se on se ääni, tai siis se puheen juttu, että jos on puhuttaessa, niin se ääni. Eikö tää ole pitän versio? Ei, mutta se saa pois. Kato tämä. Tuukka, just tietysti. Onko toi joo? Mä ajattelin, että se pitää se. Ei se kyllä ole sylkkisiä. Se on versio. Ai se blondi. Se on ihan mukava. Se on sitten mukava. No. Tuukka. Niin kuin toikin joo. Joo. Katsoo se. Se on vähän nurkea. Toveri, se on tehdä. Se on niin. Et saa. No en mä nyt hausunut, vaan se, en mä tiedä itse silleen. Me ette tiedä, kun tää tässä Moskovasta. No ei tiedä. Mut se on skene. Ketä se teemme? Siinä tulee tipsari. Ja näitä on hyviä. Aapo. Aapo ja sen pari kaveria. Eli Aapo tulee yksin. Aapolla ei. Aapo ja Niilo ja Arttu. Niilo on niin kiva. Palataan huomenna. Onko se läsken? Ei. Mitähän? Mä näin jouluna sen kanssa baariin. Eikö se, lähettekö se joulusta? Lähtikö se jouluna baariin? Ei jouluaattona. Ei mennään kaikki. Joo. No niin skeneen. Mä vielä silloin pääsen. No Oikeesti. pääse. Me ollaan niin skeneessä mukaan. Miten laillisesti? Voi hitto. Voi vittu. Ai niin. Sä oot vielä mun Junior. Junior. King Junior. Miltä tuntuu? Ei mut, mikä päivä sulla on? 29. Ja niin ollaan myös joku loppupäästä. Mennään vaan samaan aikaan. Ei tuu. Ei mut mä ajattelin vetää kolme päivän ränni siinä niin. Jätkää. Synttärit, sit yks välipäivä. Jos ei mitään. Sitten toivotaan sitä muuta. Ei joku 89 mun synttärit. Niin sä oot 28 jotta teet sen vielä. Jos silloin pääsee baariin. No ei kun itseasiassa niinpä. Niin. Niin, 28 pitää aloittaa ja silloin maanantai. Niin.
Ei, mutta Vai sunnuntai? Kassun sanoo, kun sehän on Portsugalin ja Reeti, kun ne molemmat on, kun ne oli meillä, niin mä kysyin, että pääseekään, jos menee silleen synttärinä edellisenä päivänä kohdassa jälkeen. Niin Kassu sanoi, että kyllä niitä on pakko päästä, että se on niinku... Niin onkin. Sille pääsee jo väärin. Niin, mutta moni on sanonut, että ei näitä kohdassa. No se on varmaan se järkkäri kohdassa. Aika munkku pitää olla, ettei päästä. Niin. Vähän vituttaa, kun se on täällä. Edes takas pysytellään pystyssä jo pyöreinä. Mitä sä oot? Tiedätkö? Miten sä et tiiä? Pomppufiilis, munamies. Kyllä se on tiedä. Mikä vitun Oliver Pomppufiilis? Mitä sen jälkeen sanoo? Mitä sen jälkeen? Pysytellään pyöreinä. Ollaan maantussa maitoilun läpireitä. Pidä muna varasi, sinne ei saa tippua. Pidä muna varasi, taikka saatat rippua. Minulla on pomppufiilis, jota minut piiletät, on vailla piilikaski. Minulla on pomppufiilis. Hei, mitä sanot, jos mä kysyn Dave? Varmaan antaa, sä oot tänään sun synttärit. Niin. Let's go. Voit laulaa karaokeessa. Tänään laulaa karaoke. Ei, mennään. Mennään. Oliver Oikein mennään. Onko Toni siellä? Hei, se oli Toni. Mikä toi niinku mukaan juttu? Mistä toi niinku lähtee? Toni Lappalainen. Se on semmonen kalusvene. Tai ei se oo skene, mutta siis semmonen kaikki tietää sen. Toni Lappu. Mieti, mun vikestä läks se, että mulla on Toni sitä. Se tapahtuu Se on. Tää on 2 Ai nyt se Tonilla ahisteli Tuukkaa. Mikä ahisteli? Tuukka sanoi, että oikeesti... Missä silleen loukkiin? Se ahisteli Tuukkaa. Ei se Tuukka, miten se voidaan ahistella? Sitä nyt. Eikö Tuukka, nyt sä kerrot, niin sit mäkin Sanoi, että Tuukka sulla on niin se. Mulla kouskutelemaan jäätä. Joo, se Toni aina moikkasi. Moi Tuukkaa! Ja sit Tuukka, ei älä ahistele. Ja se Tuukka aina moikkasi täältä takaa. Ei vaan ennen. Tuukka aina. Moi Toni! Se Toni on vastannut Tuukkaan ja se Tuukka. Oikeesti toi moikkaa mua aina. Jep, tää on Se ei.